Ole hyvä Timo, jos voit lyhyesti lyhyen tervehdyksen antaa. Totta kai, hyvä. Hei, terve vaan, morjesta. Mä olen elokuvan tekijä, mä oon saapunut tänne kaukaa Suomesta. Mä oon tehnyt elokuvia pääasiassa Tampereella, mikä on huikea kaupunki siinä vähän pohjoisemmassa Suomessa tai pohjoisemmassa Helsingistä, jos ihan tarkkaan ollaan. Ja Iron Sky on semmonen leffa, mitä me väännettiin. Se lähti jostain tuolta saunareissulta, se idea. Me istuttiin jengillä saunassa ja kelattiin, että minkälaisia leffoista voisi tehdä. Sitten mun kaveri Jarmo Puskala sanoi, että nyt tehdään elokuvaa Kuunakseista! はい、皆さんこんにちは。改めまして、ティモ・ボーレンソラです。私はヘルシンキからちょっと離れたタンペレという町の出身です。そこのタンペレの町のサウナで実は、このアイアンスカイの原案が誕生したわけなんです。そのサウナの中で、ヤルモ・ポスカラという、友人と一緒にですね、この映画のアイディアが、誕生したわけですね。Ja niin, eli tämmönen idea tosiaan syntyi siellä saunareissulla ja sitten yhtäkkiä 6 vuotta myöhemmin sitä seistään täällä Japanissa. Ja en voisi olla onnellisempi ja ylpeämpi ja iloisempi siitä, että saa esittää elokuvan teille ja tässä yhteydessä ja tälle yleisölle, koska se on ollut mulla alusta lähtien semmoinen fiilis, että jos jossain Iron Sky löytää yleisönsä, niin se on nimenomaan Japanissa. Ja olen äärimmäisen ylpeä, iloinen ja onnellinen saada sen olla täällä. Kiitoksia! ついにですね、このサウナでその原案を作ってから、そのアイデアが出てからですね、6年かけてやっとアイアンスカイが出来上がったわけなんですけれども、もうすでにその映画が出来上がった瞬間から絶対いつか日本の皆さんに見ていただきたいなという夢がありました。で、きっと日本の皆さんに受け入れてもらえるんじゃないかなという気持ちでいましたので、それだけに今日この場に皆さんと一緒に入れることで、皆さんにこの作品を見ていただけることを本当に嬉しく幸せに思っていますというお話でした。続きまして、サイレンスの監督、サカリ・キリャバイネンさんより挨拶いただきます。